Moikka! Tänään me tehdään semmonen vähän erikoisempi video mun iskän kanssa. Se on nyt tossa, että näe sitä. Ja me tehdään semmonen, että se meikkaa mut, siis ei oo koskaan meikannut. Niin mä vähän kerron, että mitä täytyy tehdä, miten, mutta mennään videoon. Eli eikö mä otan primerilla? Primeri on niin varmaan. Ei, se on concealer. Tämä? Joo. No. Tälleen. Näin eikä levitellä vaan. Kokonaan vaan toi pitäisi riittää sitten. Aha, okei. Sä laitat poskeen niinku yhden tipaan. Sitten meikkivoide. Mä en tiedä onko se oikea väris, koska mä oon ruskettanut. No, tehdään susta. Sitten teet semmosia, mä aina oon tehnyt semmosia pikkutippoja tälle. Tippoja, siis semmosia palloreita just tolleen. Let's blendautua. Tää on totta. Vähän niinku maalauksesta. Mä oon aina ihmetellytkin, että mitä varten tää oikein on. Oikeesti? Joo. Concealer. Eli se mitä sä loit primeriksi. Tämä Joo. sotamaalaus. Mhm. Noin. Noin. Sitten niinku tähän nenän varteen tälleen tehty 3 viivaa. Tai sen mä tätä niinku ehkä yhden kerran käyttänyt. Sitten tää täytyisi Beauty Blenderillä blendata. Piti tupotella, ei vetää. No sit varmaan kontouri. Tiedätkö mihin tää menee? Ei. Se menee niinku tässä kun on pois tää ihmeen luu, niin se menee tähän kohtaan. Okei. Ja se täytyy blendata sille aika hyvin. No, mä osaan maalata niin. Highlightit. Ja sen mä oon tehnyt tällä. Joskus jos mä en tee kontori tähän alettiin, mä oon laittanut puuterin. Luomiväri. Nämä kaikki on mun luomivärejä. Saat nyt valita niistä kaikkia. Tai kaikkia siis joitain niistä. Tämä. Toi. Haluatko sä käyttää mitään muita näitä lisänä? En mä tiedä. Aloitetaan tuolla. En mä näe mitään eroa. Niin, koska se on ihan väristä. Mä oon yleensä tehnyt varjostukset silleen tänne ulkonurkkaan tummemmalla värillä. Täällä. Oi joo, mun pelottaa tää. Mä en osaa. No joo, no se on sun mä- päätös, tee jotain. Tää ei niinku oikein näytä silleen tässä kamerassa miltään. Kulmat. Mä käytän sitä kulmakynää. Silleen niinku mun omaa kulmaa pitkin. Joo. Näin. No sit mä oon tehnyt sillä kynäosalla. Tehnyt kulmat. Eikä- Ei kannata painaa paljon, siitä tulee niinku Joo, melkein ihan karvojen päältä vain. silleen. Pelottaisi mun kulmakarvat lähtee tämän jälkeen irti. Ei lähemmä niin paljon painaa. Ja niin. Mut siis tällaista L'Oreal Parisin Brow Artist Genius Kit. Täällä on tommoista vahaa. Tai tommoista vähän niinku, mä en osaa sitä vahaa. Sitten täällä on tosta sitä väriä. Mä en koskaan oikeastaan. Mä oon käyttänyt tota kerran, mut se oli aika huonoa. Eli näin. Tätä ihan vaan ripsi pitkin. Ja nää niinku taipuu ylöspäin. Mullahan on sellaiset, että ne on niinku suoraan tälleen. Jännä. Mut sit kun mä laitan tätä, niin ne taipuu silleen hienosti Okei. ylöspäin. Oi. Ja sitten huulipuna. Okei. Ei. Tuo on aika semmoista, sit tulee aika vaaleitakin maltavaa. Näytti. Sitten oikeastaan, mä sulla on pois. Oikeastaan taas varmaan tässä. Joo.